No kun maa on hyvässä kasvukunnossa, niin saadaan parempia satoja, resurssitehokkuus paranee, parempia satoja saadaan vähäisemmällä lannoituksella. Ja sitä kautta viljelijän talous paranee ja myöskin ravinnepäästöt ympäristöön jäävät vähäisemmäksi. Eli resurssitehokkuuden parantaminen on ympäristön kannalta myös etu ja viljelijän kukkaran kannalta etu. Hankkeemme taustalla on suomalaisen maatalouden heikko resurssitehokkuus. Esimerkiksi meillä on yleisesti puutteita maan rakenteessa, vesitaloudessa ja juurten kasvussa. Ja sitten meillä on hyvin yleisesti puutteita myöskin vaikkapa hivenravinteiden osalta. Yli puolella tutkituista analyysistä, niin siinä on puutetta hivenaineista. OSMA-hankkeessa pyritään tätä kokonaisvaltaisnäkökulmaa tämän kasvukunnan hoitoon tuomaan esille. Siis tässä on tämän yhteistyöhanke, jossa tekevät yhteistyötä oikeastaan tutkimus, yritykset, neuvonta ja viljelijät, jossa kaikki on ikään kuin osana ketjua. Me tutkimuksessa yritetään tunnistaa mielenkiintoisia ongelmia ja mahdollisia ratkaisuja. Ratkaisuja haetaan yhdessä yritysten kanssa. Ja sitten meillä on erityisen tärkeässä roolissa nämä neuvojat, jotka toimii ikään kuin semmoisena rajapintana viljelijöiden ja laajemman viljelijäyhteisön kanssa. Ja ikään kuin heidän kanssaan sovelletaan näitä ratkaisuja sellaisiksi, että se on niin kuin viljelijän tehtävissä ja saadaan palautetta suoraan viljelijältä. No meillä on ensinnäkin tutkimustoiminta. Meillä on 8 koetilaa eri puolilla eri maakunnissa. Ja näillä koetiloilla erityisesti, mitä siellä ongelmalohkoilla on pielessä. Me kehitetään tätä maankasvukunnan määritystä. Ja sitten me kehitetään miten saataisiin tämä ongelmalohkot hyvään kasvukuntaan. Yhdessä viljelijän kanssa mietitään, että mitkä keinot tälle lohkolle olisi sopivimmat. Ja sen lisäksi järjestetään monenlaisia viljelijävalmennuksia kesällä ja talvella. Katsotaan ikään kuin viljelijätilakohtaisesti yhdessä viljelijöiden kanssa, että miten kasvukuntoa voi kehittää heidän tiloillaan. Ja sovelletaan tutkimuksen menetelmiä. Että tavallaan me tutkimuspuolella kehitetään työkaluja, ja me testataan niitä osaamisryhmissä ja keskustellaan viljelijöiden kanssa ja katsotaan, mikä toimii ja mikä ei. No siis me tehtiin tuossa aika sellainen viljelijäystävällinen maan tiivistymislaskuri. Me voi arvioida niin kuin eri koneet kaikki tilalla kerralla ja arvioida, mikä on niitä aiheuttama tiivistymisriski ja mitä pitäisi tehdä esimerkiksi rengastukselle, että tiivistymisriskin saisi kontrolliin. Et maan tiivistyminen on erittäin yleinen ja koko ajan paheneva ongelma peltomailla, mikä näkyy sitten muun muassa ravinnepäästöissä ja resurssitehottomuudessa. Sen takia on hyvä, että meillä on yrityskumppaneita mukana, että niillä on intressiä lähteä hakemaan ratkaisuja tämmöisiä, kun ne kuulee, että viljelyyn on tämmöisiä ongelmia. No mä katson, että omassa osaamisessa on niin paljon aukkoja, että koitetaan tällä täydentää niitä ja hakea vähän uudenlaista näkökulmaa tuon maan kasvukunnan hoitoon ja erityisesti on kemian ja biologian siihen puoleen, että siitä ei oikeastaan saanut missään aikaisemmin minkäänlaista oppia. Kyllä omalla tilalla ainakin niin kyllä aika monta asiaa ajattelen toisella tavalla ja varsinkin muokkausta just ja sitten sen maan rakenteen kannalta niin ajattelee sitä toimintaa. Kyllä se on ollut aika hyvää vuorovaikutusta ja siinä on niin kuin toisiltaan opittu paljon siinä ryhmässä ja on tullut hyviä kontakteja. Niin kuin tutkimusnäkökulmasta mä kutsun tätä tutkimusmatkailuksi enemmänkin. Siis silleen, tässä tulee koko ajan lisää uusia tutkimusaiheita siis niin kuin, ja sellaisia, mistä viljelijät on erittäin kiinnostuneet. Esimerkiksi tämä peltokortin juttu on semmoinen, että multa kysyy nyt viljelijät aina kun me tavataan. Niin oletteko saaneet mitään selville, että miten sitä torjutaan? Ja kaikkea tämmöistä. Että tästä niin kuin tulee varmasti niin kuin tutkimusaihioita kymmeniä. Mutta sen lisäksi tietenkin me haluttaisiin osoittaa, että ne niin kuin ongelmalohkoja voi korjata aika nopeasti ja aika kustannustehokkaasti nyt 8 koelohkoilla. Ja sitten me toivotaan, että me saataisiin tämmöinen ketju hiottua ikään kuin siitä, että miten me saadaan osaamista tuohon maankasvukuntoon aikaiseksi. Se ei välttämättä mene ihan niin kuin kertaheitolla siitä niin kuin tutkimusongelmasta yleiseksi käytännöksi, mutta muutama luuppi tässä on tarkoitus käydä läpi. Hankkeella on sellaisia asiantuntijoita, mihin ehkä muuten normaali viljelijällä olisi vaikea ottaa kontaktia. Et tämän hankkeen kautta se tuntuu paljon matalammalta se kynnys kontaktoida näitä asiantuntijoita ja saada sitten niitä käytännön vinkkejä sinne maan kasvukunnan parantamiseen.